Hyvää tiistailtaa MTV:stä. Täällä lähtee taas enkeli maantielle. Ne, jotka sarjaa ovat seuranneet, tietävät, että tämä enkeli järjestää yleensä aina jonkun ihmisen asiat parhain päin ja kaikille jää hyvä mieli. Katsotaanpa nyt, kuinka tänään käy. Jotkut grillaavat itseään auringossa, toiset saunassa, eräät grillaavat alaisiaan työpaikalla. Mutta minä, poika, grillaan teelupihvejä, grillikylkeä, makkaraa, tomaattia, sipulia, oi. Terve! Terve! Jaha. No joko ne on valmiita kohta? Ihan kohta. Kaikilla meillä on omat grillaajansa. T-kaupassa, T-kaupasi. Saat hyvän mielen kesäsi. Hei! Helsinki-Turku-tien varressa on Lahnajärven upea vesi. Koko perheen miemukas matkakohde. Lahnajärven iloinen vesi. Siellä tavataan. Tule!